Nyt on vähän erikoiskeikka. Varsinainen leipätyöni, eli videoiden tekeminen. Asiakas haluaa 3D hologrammi stereokuva videokuvausta, joka on tietysti vähän erikoisempaa kamaa. Silloin se tarkoittaa sitä, että 2 näitä tämmöisiä tuotantokameraan tulevia lintulautoja, joihin se kamera tulee kiinni, laitetaan kiinni toisiinsa ja siihen ei ole valmista sovitetta, niin nythän se pitää tehdä. Eli tämä osa on se, mikä tulee jalustaan kiinni. Tähän pitää tehdä jonkunlainen levy. Siihen laittaa levyyn nämä lintulaudat kiinni. Niin nyt oikeastaan etsitään seuraavaksi tällaisia sopivia ruuveja, jotka tulisi tähän lintulaudan ja sen levyn väliin. Nyt mä oon löytänyt muutamia ruuveja. Näissä on se huono puoli, että näiden jokainen pää on erilainen. Tässä on kuusiokolo normaali, sitten on jotain, mitä ei edes pääse kiristämään. Varmaan eka steppi on se, että lähdetään etsiä sopivat ruuvit jostain kaupasta. No niin, eipäs sitten löytynyt fiksuksesta, mutta neuvoivat eteenpäin, niin kuin yleensä tapoihin kuuluu. Onneksi kuitenkin löytyi kaikkea muuta, että sain taas 100 menemään sinnekin. Ja valikoimaa löytyy. No niin. Toi tuohon. Tää tähän. Tää tähän. Kaikki turha kilke pois ympäriltä ja ruvetaan tutkimaan, että miten ne saa toisiinsa nähden hyvin lähelle.